ratkaisee oli se, että mä sun sanoisin, että Karo katsomassa sitä, että se saa joutuu itse tekemään ratkaisun, mikä oli ihan oikein. Hän katsoi monen kertaan, miten sä sanot. Mutta se on +1 kohtuullinen. Ja terävyys, miten se vihamieliseen ihmiseen käyttäytyy, niin se ei ole näkeminen. Ei se, sitten se väistää ihan fiksusti, ei mitään panikoida, mutta ihan fiksusti, kun se on pakko ottaa kantaa. Eli se on tylsä, pieni ilmanjäljellä ja vähän hyökkäyshalua. Ja puolustushalu, se on +1 pieni, sitä on siellä, mutta se, se ei joutunut tämmöisiä ratkaisemaan, niin se menee, että se on äitihommia. Mutta kuitenkin sitä näkyy, että sitä on siellä pienen verran. Ja taisteluhalu, yllättävän hyvin sä sait sen lähtemään siihen leikkiin niin kuin sun kanssa. Mutta sit se oli ihan hölmölä, kun mun piti että mitä toi touhua heiluu. Mutta niin kuitenkin silloin se saa pienen siitä, -1. Ja hermorakenne, hieman rauhaton. Se pikkasen paineistuu tämän testin aikaan, mutta sitten taas kun se pääsee sun viereen, niin paineet menee solut. Ja sen perusolemus on kuitenkin kohtuuvilkas. Sillä on semmosia jopa erittäin vilkkaan koiran liikkeitä hetken aikaa, mutta se perusolemus on semmoinen kohtuuvilkas. Ja tynnyrillähän hyvin nähtiin, että se väistö oli hyvin pieni ja sitten se oli katkos vaan niin hirveän pyöriä. Kovuus, se on kohtuullisen kova. Se on emonsa ilmeisesti opettanut, että rajat on aika korkealla ennen kuin hän saa siitä hermostua. Ja kyllä se kestää. Se osaa kyllä heittäytyä niin hyvin narttumaisesti semmoiselle apua kaikki, kattokaa mua kiusataan, mutta kuitenkin se ei vielä, se on sitä kansallista ajattelua. Ja mikä oli meistä tosi ihastuttavaa tässä koirassa, tämä on niin selvästi luokse päästävä avoin. Se kestää katseet ja kaikki, että se leikinkä, ettei se lähtenyt mun kanssa leikkimään, niin ei johtunut sen luokse päästävyydestä. Tuossa kun mä seinälläkin menen, mä uhkaan ja sitten mä vien sen uhan ihan loppuun saakka, että mä saan jollain tavalla reagoimaan, niin uhka loppuisi, niin koira oli heti kaveri. Eli se on kaikissa osioissa tässä ollut niin tosi avoin ja kiva. En mäkään sun kanssa leikkiä. Leikit vähän joka toinen viikko meillä loppuu melkein. Ja laukaus, pelottomuuslaukaus varma. Ja pluspisteet 151 ja 10 miinus tuli tuolta. Taisteluhalus, niin loppupisteet 141. Erittäin mukava koira. Kiitos. Hyvä. Oli oikein mukava. Ei sen niiden kaikkeen tarvitse olla räkäläintä ja puolusta eikä olla teräviä. Siis kun tämmönen koira, mikä se mukavampi?